Vanha kunnos PDSP. Kyllä. Ai niin, mutta tää on taas tää, mikä mä sanoin viime vuonna. Me ollaan Lantrekeellä. Tässä on näyttö. Se näyttää juttuja. Did you know? Tässä on Nexuksen kone. Kai. Siinä on. Ryhmähän. Se ei näy. Se ei näy. Kuka siinä netissä on? Kuka siinä netissä on? Pissa. Gamer Girl pelaa lolia. Mä kävin ostaa uudet kuulokkeet. Mä kopioin Jan Emil Ekmanet, mä ostin samat kuulokkeet. Kattokaa nyt kuinka kaunis se on. Nexus vaikka tanssi Orjastis. Pissa. Tää on ihan parasta. Tiedä, tää on ollut puoli vuotta sun himassa. Oh, niin. Ihan mahtavaa. Se on aika varma haisee pahat patti sen pyykkikorin pohjalta. Mä oon Jantteri, tilatkaa mun YouTube-kanava. Vitun hyvää kokista. Flossing 1-1. Okay. Joo! Oho! Okei, no toi ei osaa sen paremmin kuin minä. Mä en edes lähde orkuteen. Lähetäänkö vessaa yhdessä? Ei vittu, joo. Mä oon aina halunnut tulla äidiksi. Cinematic video. Tää on cinematic video. Hieno tilttaus. Oo, sit vielä zoomi. MLG, bro! Äiti, jos sä näet tän videon, niin pus. Sulle tuli herpes. Mitä? Kattokaa pojat, me tilattiin vittu pizzaa. Oh my god, wow! Pojat, täällä pitäis olla jossain kellarissa miesten suihku. Tänään me yritetään etsiä niitä. Mulla olisi vähän kiire, mulla on Malttoman kanssa kuvaukset 25 minuutin päästä. Joten nyt vittu. No niin, 23 minuuttia aikaa. Tää näyttää kaasukammilta. Lol, siellä oli kaksi semmoista suihkukoppia, mihin tungettiin kaasua, mutta se nyt oli se pointti vaan. Hello, it's Anomaly from Sweden! It's your boy Anomaly from Sweden! Noniin, nyt me ollaan menossa Hesburgeriin, sanonneeksi moi! Tänne laneille tuli Anomaly. Kato morjesta. Smaller head. Moi. Täältä saamme niinku vettä. Täällä on tää vesijuttu. Ja sitten kun tästä menee ohi. Älä nyt vittu laita sitä. Mut täällä on tämmönen lätäkkö. Mitäs tässä on? Black and yellow. Bänkkeri! Ritari! Jalmari! Uepo! Jalmari! Jatka mitä vittu. Vietetään kaatus tästä. Aika break. Nyt ne voittaa. Vitut vetää! Lyö sitä kerran naamaa. Kuinka saisin rikki kookospähkinän? Minä ryhdyin kuorta särkemään. Data, miksi sulla on valkoisena? Vittu teidän kanssa. Oot sä vittu vamma. Se voi jo kerrosta. Vittu musiks. Kattokaa saatana, multa on hometi. Ei, se oli mun luok. Mä luulin, että se on home. Onko se oikeesti? Se on vodkaa. Maista vodkaa. Se on vodkaa. Niin, kato nyt kuinka hiiliä paljon. Roope on vittu vanha alkoholista, kato nyt sitä. Ei mikä pohjaa. Se on matkittu ES. Anna haastattelu. Miksi sä rupesit tubettamaan? Mä oon aina kuvitellut olevan ihan hauska. En ollut. Kattokaa, täällä katsotaan Paulin pelivideoita. Ei saatana, vittu mikä alppa. Tää jätkä on kärrännyt mulle tänne ihan saatana CD, että meillä on... Kenen ei kyllä näy. Meillä on tää vaan, se on vaan kärrännyt näitä. Kuka noita tulee? En mä tiedä, joku jääpä. Muun teemät mulle koitti antaa. Thanks broski. Ede, jos haluat tuoda mulle lisää, hit me up in the DMs, bro.
Tää on se muun TV. Tää on se kondomi. Se me tarvitaan muun mään. Tuleapa, että mennään kysyn kuka siinä netissä on. Penis. Mä haluaisin kysyä sulta kysymyksestä. No kysy pois. Kuka siinä netissä on? Vittu Veeti, se on Skypeessä. Onko Veeti Skypeessä? Onko Veeti Skypeessä? Veeti on vihdoin Skypeessä. Vittu, onko Veeti vittu Skypeessä? Soita Veetille. Vittu, soitetaanko Veetille Skypeessä? Mä kysytään, että onko se äiti netissä vai se isi. Muistakaa kysyä, halutaan, että paljon sillä on IP-lasku. Kuka siinä netissä? Samme. Ootsä se Sergei? Se pelaa CS. Vittu, onko sä ollut koko ajan siinä netissä? Ootsä se Sergei? Juu. Tää on ollut koko ajan siinä netissä. Se on ollut vittu koko ajan siinä netissä. Vittu mikä apina. Vittu jätä Cyber Hill. Kuka tässä netissä on? Kuka tässä netissä on? En mä tiiä. Joku. Sinä. Sippi peli. Hei. Mitä muu? Onks tää ASMR? Kuka siinä netissä on? Tää ei oo muun TV. Tää on. Muun TV kopioi meitä. Muun TV, kuunnelkaa. Me haastetaan teet oikeuteen. Te varastitte meidän formaatin. Te söitte meidän pizzat. Te haisette. Moi lupu. No niin Nexus, tuleeko huoraa? Tuleeko bimberinoa? Vitusti. Me tarvitaan yksi matchi tähän videolle, että jos säälittämään. Tää on peilaa. No niin, missä ne on? Matchit katosi heti, kun mä rupesin kuvaa. Mitä hel? Superlike vielä, superlike vielä. Ei vittu. Ota valmis. Saanko mä sanoa terveisiä mun ystäville? Sano. Kenelle mä sanon terveisiä? Sun ystäville. Moi äiti ja kaikki kaverit. Mä pääsin Jusun videolle. Täällä on hauskaa. Minä menen leikkimään. Akkeni. Vaan mä kello viisi aamulla. Ai saatana.